Kaikki merkit viittaavat siihen, että olemme saapumassa tai jo saapuneet Jeesuksen ennustamaan hyvin vaikeaan eksytysten aikaan, joka edeltää Kristuksen paluuta. Se tulee koettelemaan voimakkaasti koko kristillistä seurakuntaa. On täysin mahdotonta enää varoittaa kaikista harhoista, joita maailmalla kohtaa, sillä niitä on niin paljon. Siksi eksytysten sisältöä tärkeämpi kysymys onkin, miksi ihmiset eksyvät. Mikä saa aikaan sen, että lopun aikana suuret joukot seuraavat vieraita Kristuksia Jeesuksen varoituksista huolimatta? Miten me tämän kaaoksen keskellä tunnistamme eksytyksen ja miten voimme vaeltaa kaiken keskellä turvallisesti? Jeesus sanoi, joko tehkää puu hyväksi ja sen hedelmä hyväksi, tahi tehkää puu huonoksi ja sen hedelmä huonoksi, sillä hedelmästä puu tunnetaan. Monille epäraittiille julistajille Jeesuksen mainitsema hedelmä tarkoittaa ihmeitä, sairaiden parantumista, maallista rikkautta osoituksena Jumalan mielisuosiosta, suuria hengellisiä projekteja ja kultaa kimaltelevia kokoussaleja. Tätäkö on se hedelmä, josta Raamattu puhuu? Moni ihminen kokee suurta alemmuutta, kun ei ole parantanut ainoatakaan sairasta, vaikka on monien puolesta rukoillut. Toinen taas ei ole koskaan profetoinut, ei ole perustanut edes rukouspiiriä, eikä tehnyt mitään muutakaan urotyötä, jonka voisi esitellä aikaansaannoksenaan Jumalalle. Moni sanoo, minulla ei ole minkäänlaista hedelmää esiteltävänä Herralleni. Osa korostaa hedelmien merkitystä todeten, että kyllähän puu hedelmistä tunnetaan. Tämä kuuluisa saarnamies on parantanut kymmeniä sairaita, ajanut ulos riivaajia ja tehnyt valtavia ihmeitä. Jumala on sienannut häntä niin, että hänellä on miljoona omaisuus. Hänen täytyy olla suuri Jumalan mies, sillä hedelmät ovat ihmeellisiä. Nämä ihmiset ovat unohtaneet Jeesuksen sanat. Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa? Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut. Menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Eivät ihmeet olleetkaan Jumalan silmissä suuria hedelmiä, vaikka niiden tekijät olivat niiden tähden suuria ihmisten silmissä. He jäivät lopulta taivasten valtakunnan ulkopuolelle. Ihmeet, sairaiden parantaminen, riivaajien ulosajaminen ja profetoiminen eivät riittäneet. Mitä sitten ovat ne oikeat hedelmät, joista Raamattu puhuu? Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Nämä ovat niitä todellisia hengen hedelmiä, joita meidän tulee seurata, kun tutkimme ihmisen vilpittömyyttä. Jeesus sanoi, tehkää puu hyväksi ja sen hedelmä hyväksi. Mieluummin kysyisinkin tänään, millainen on se ihminen, joka tuottaa hyvää hedelmää. Pietari sanoi tällaisesta ihmisestä kerran, sillä jos teillä on nämä ja ne yhä enenevät, niin ne eivät salli teidän olla toimettomia eikä hedelmättömiä. On olemassa jotain niin voimallista, että se saa ihmisen aivan kuin itsestään tuottamaan hedelmää. Pietari kirjoittaa, pyrkikää juuri sen tähden kaikella ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuja, avuissa ymmärtäväisyyttä, ymmärtäväisyydessä itsenne hillitsemistä, itsenne hillitsemisessä kärsivällisyyttä, kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessa veljellistä rakkautta,
veljellisessä rakkaudessa yhteistä rakkautta, sillä jos teillä on nämä ja ne yhä enenevät, niin ne eivät salli teidän ole toimettomia eikä hedelmättömiä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa. Jolla sitä vastoin ei niitä ole, se on sokea, likinäköinen, on unhottanut puhdistuneensa entisistä synneistänsä. Mikä on sellaista, mikä saa meidät automaattisesti tuottamaan hedelmää? Mikä on niin voimallista, että voimme tuottaa iankaikkista hedelmää aivan kuin itsestään? Mikä on niin tärkeää, että jos se puuttuu, me jäämme hedelmättömiksi? Tämä on kysymys, jonka äärelle on syytä pysähtyä. Nuo Raamatun mainitsemat asiat ovat avu, ymmärtäväisyys, itsensä hillitseminen, kärsivällisyys, jumalisuus ja rakkaus. Mitä ne tarkoittavat? Avu tarkoittaa alkutekstissä moraalista rohkeutta toimia oikein. Ymmärtäväisyys tarkoittaa Jumalan ja hänen sanansa ja periaatteidensa tuntemista. Itsensä hillitseminen tarkoittaa tasapainoista käytöstä, joka ei lähde missään asiassa harhateille eikä menetä malttiaan. Kärsivällisyys tarkoittaa koetusten ja vaikeuksien kestämistä, toimintakyvyn säilyttämistä kaikissa tilanteissa. Jumalisuus taas tarkoittaa, että ihminen tekee sitä, mikä on Jumalalle mieleen, elää Kristuksen esikuvan mukaan. Veljellinen rakkaus tarkoittaa sitä, että ihminen rakastaa ja huolehtii kaikista, jotka uskovat Jeesukseen. Ja yhteinen rakkaus tarkoittaa sitä, että kristitty rakastaa kaikkia ihmisiä, jopa vihamiehiäänkin. Ei vain tunnetasolla, vaan teossa ja käytännössä. Näitä Pyhä Henki kehottaa meitä tavoittelemaan, sillä silloin me emme voi olla tuottamatta hedelmää. Tämä kaikki ei tee sinusta rikasta, ei ehkä ihmistä, joka parantaa sairaita ja tekee voimallisia tekoja. Ne eivät tee sinusta kuuluisaa ja ihailtua, mutta ne tekevät sinusta ihmisen, joka tuottaa sellaista hedelmää, mitä Jumala on sinun tarkoittanut tuottamaan. On olemassa ennalta valmistettuja tekoja, joita juuri sinut on kutsuttu tekemään hänen kunniakseen. Älä siis tavoittele mitään muuta. Moni ihminen yrittää kaikin voimin saada aikaan jotain arvokasta, jota voisi sanoa suureksi hedelmäksi, mutta jotain puuttuu. Puuttuu moraalista rohkeutta, Jumalan ja hänen sanansa tuntemista, tasapainoista käytöstä, koetusten ja vaikeuksien kestämistä, halua elää Kristuksen esikuvan mukaan, rakastavaa ja huolehtivaa käytöstä muita uskovia kohtaan ja välittämistä niistäkin, jotka eivät usko. Tällaisille asioille ihminen saattaa viitata kintaalla, todeten, älä sinä aina jaksa saarnata samaa, nuo ovat jo tuttuja asioita, mutta minä tahdon parantaa sairaita, profetoida ja tehdä ihmeitä niin, että kaikki hämmästyvät. Ne asiat, jotka Jumalan silmissä ovat keskeisiä, jotta voimme tuottaa todellista hedelmää, ihminen hylkää. Joillekin heistä Jeesus joutuu sanomaan kerran, minä en ole koskaan sinua tuntenut. Joskus jumalattomat valittavat, kun heidän naapurissaan tai työpaikallaan on uskovainen, joka on aivan kauhea käytökseltään. Pelottava, tyly ja hanakka riitelemään. Saman ihmisen olen saattanut tuntea kristittyjen joukossa kovin palavana ja hurskaana.
Kerran eräs ihminen sattui pankkiin, kun muuan mies riehui siellä hirveällä tavalla. Hän haukkui kaikki virkailijat, kun asiat eivät sujuneet hänen mielensä mukaan. Tuo mies oli erään seurakunnan pastori. Se, mistä tänään kirjoitan, ei ole jokin vaihtoehto, vaan tie hedelmää tuottavaan elämään. Kun olet oikealla tiellä, saavutat myös päämäärän, vaikka et sitä itse huomaisikaan. Tuo tie on Jeesus Kristus, sillä hän sinussa voittaa heikkoutesi ja saa kaiken arvokkaan hedelmän aikaan. On olemassa paljon kristittyjä, jotka eivät koskaan edes ajattele hedelmiä, mutta heidän elämässään on moraalista rohkeutta, Jumalan ja hänen sanansa tuntemista, tasapainoista käytöstä, koetusten ja vaikeuksien kestämistä, halua elää Kristuksen esikuvan mukaan, rakastavaa ja huolehtivaa käytöstä muita uskovia kohtaan ja välittämistä niistäkin, jotka eivät usko. Siksi he tuottavat jatkuvasti hedelmää, vaikka eivät sitä itse huomaakaan. Sitä hedelmää, jota Jumala on luonut juuri heidät tuottamaan. Ehkä sinä olet kantanut pitkään vastuuta Jumalan valtakunnan työssä. Olet valvonnut, hikoillut, paastonut ja rukoillut. Olet pelännyt ja uupunut monta kertaa. Ja kaiken jälkeen kuulet ihmisten sanovan, ei se Matti tai Maija tätä saanut aikaan, vaan Jumala. Kaikki kunnia kuuluu vain Jumalalle. Tällaiset sanat voivat tuntua joskus hämmentäviltä, kaiken uurastuksen ja vaivannäön jälkeen. Mutta ne ovat silti totta. Jeesus sanoi, kun olette tehneet kaiken, mitä teidän on käsketty tehdä, sanokaa, me olemme ansiottomia palvelijoita, olemme tehneet vain sen, minkä olimme velvolliset tekemään. Kaikki kunnia kuuluu Jumalalle, niin Raamattu opettaa. Meitä ei kukaan palvo kerran taivaassa, siellä kaikki ylistävät vain Jeesusta. Siksi ihminen saattaakin kysyä, eikö tällä kaikella sitten ole mitään merkitystä minun itseni kannalta. Raamattu sanoo, että ei Jumala ole väärämielinen. Kaikki kunnia kuuluu kyllä Jumalalle, mutta palkka kuuluu ihmiselle. Kaikesta vaivan näöstä sinulle maksetaan kerran palkka. Et voi ojentaa edes vesilasia toiselle uskovalle niin, että sitä ei havaittaisi taivaassa ja sinä et saisi siitä kerran palkkaa. Matteus kirjoittaa, ja kuka hyvänsä antaa yhdelle näistä pienistä maljallisen kylmää vettä hänen juodaksensa, opetuslapsen nimen tähden, totisesti minä sanon teille, hän ei jää palkkaansa vaille. Näin Raamattu lupaa. Tuo palkkapäivä lähestyy, jolloin kirja tavataan ja kukin saa palkkansa tekojensa mukaan. Pietari sanoi kerran näistä hedelmän tuottamisen edellytyksistä, jolla sitä vastoin ei niitä ole, se on sokea, likinäköinen, on unohtanut puhdistuneensa entisistä synneistänsä. Tällainen ihminen on kova sydäminen, ylpeä ja yläpuolella muiden. Hänestä on tullut sellainen, koska hän ei enää muista, että oli kerran itse samanlainen syntinen kuin muutkin ja pelkästä armosta sai syntinsä anteeksi. Hedelmän tuottamiseen tarvitaan kasvua kristittynä ja kun sitä saa tapahtua, sinä tuotat hedelmää ihan itsestään. Kristus sinussa saa sen aikaan. Matteuksen evankeliumin 16. luvussa sanotaan, joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen.
Joskus kuulen ihmisten pyytävän esirukousta, koska he ovat niin onnettomia, etteivät tahdo jaksaa enää elää. Joku on murheen murtama, koska hänellä ei ole aviopuolisoa. Toisella taas ei ole lapsia. Joku on maahan lyöty, koska ei ole ylioppilas. Toinen ei ole riittävän kaunis tai riittävän komea. Kaikki nämä ovat toki tärkeitä asioita, joiden puolesta voi rukoilla ja täytyykin rukoilla. Kyllä Jumala ottaa kaikki pienetkin tarpeemme ja murheemme tosissaan. Mutta vastaus tähän syvään uupumukseen on aivan muualla. Vastaus ei ole onnellisen elämän saavuttamisessa, vaan siitä luopumisessa. Joka kadottaa elämänsä Kristuksen tähden, hän löytää sen, sanoo Raamattu. Kun ihminen suostuu kadottamaan kaiken Kristuksen tähden, hän löytää uuden elämän. Silloin Kristus ja hänen valtakuntansa tulevat niin rakkaiksi ja tärkeiksi, että kaikki unelmat jäävät sen varjoon. Ihminen voi luopua kodista, puolisosta, menestyksestä ja jopa koko elämästään, kun hän on ymmärtänyt, minkä aarteen hän saa tilalle, Kristuksen ja hänen tahtonsa toteutumisen. Kun itse olin kerran nuorena uskovana murheen murtama, sain eräältä kokeneelta kristityltä hyvän neuvon. Ylistä kaiken keskellä Herraa. Tuo neuvo nosti minut murheitteni yläpuolelle. Ei vain silloin, vaan aina uudestaan, kun taakat ovat käyneet liian raskaiksi. Ylistys vaikeuksienkin keskellä on hedelmän tuottamista. Raamattu sanoo, että se on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeänsä ylistävät. Vaikeuksienkin keskellä sinä voit tuottaa hedelmää Jumalalle. Lontoon esikaupunkialueella vaikutti aikanaan lääkäri nimeltä Smith. Hän eli vaatimattomasti eikä koskaan saavuttanut mitään suurta. Ehkä moni piti häntä korkeintaan keskinkertaisena lääkärin ammatissaan, sillä hänellä ei ollut näyttänyt olevan minkäänlaista kunnianhimoa. Lopulta tohtori Smith kuoli ja sukulaiset järjestivät hänelle hautajaiset. Niistä tuli valtava sensaatio, sillä hautajaisiin osallistui tuhansia ihmisiä. Tohtori Smith oli hoitanut koko elämänsä Lontoon köyhiä, monia ilmaiseksi, ja nyt kaikki halusivat tulla jättämään hänelle viimeiset jäähyväiset. Joku oli ottanut sen talon seinästä, jossa Smith oli asunut, emallisen kyltin ja toisen haudalle. Kyltissä luki suurin kirjaimin, tohtori Smith asuu yläkerrassa. Sen hän pystytti hautakummun päälle. Moni on elänyt kuten tohtori Smith, tuottaen hedelmää läpi elämänsä kaikessa hiljaisuudessa. Kaikkien hedelmät eivät tule julki edes hautajaisissa, mutta kyllä kerran taivasten valtakunnassa. Tohtori Smith on kaunis esimerkki siitä, miten meidän tulee elää kristittyinä. Lähes 2000 vuotta sitten Rooman Kolosseumilla vietettiin vihkiäisjuhlaa. 8000 ihmistä oli koolla tuossa historiallisessa tapahtumassa. Torvisoittokunta soitti fanfaarin, kun itse keisari nousi pitämään avajaispuhetta. Hän osoitti suurta kunnioitusta arkkitehdille, joka oli suunnitellut Kolosseumin. Erityisenä kunnianosoituksena arkkitehdillemme järjestämme nyt erikoisnäytöksen, sanoi keisari. Samassa suuri joukko ihmisiä ajettiin areenalle. Yleisön eteen virtasi laulava kristittyjen marttyyrien joukko. Kolosseumin toinen portti avattiin ja areenalle hiipivät nälkiintyneet leijonat. Silloin roomalainen arkkitehti huusi, minäkin olen kristitty.
Areenalle tuli haudan hiljaista. Vain leijonien murahdukset kaikuivat Kolosseumilla. Kaikki tuijottivat arkkitehtiä. Sitten keisari viittasi kädellään, sotilat tarttuivat arkkitehtiin ja raahasivat hänet muiden kristittyjen joukkoon areenalle. Sinne päättyi Kolosseumin suunnittelijan elämä. Emme tiedä tuosta arkkitehdistä paljoakaan. Jotain voimme kuitenkin päätellä. Hän oli varmasti saanut kokea paljon menestystä, rikkautta, valtaa ja kunniaa elämänsä aikana. Ehkä hän oli ollut hyvin onnellinenkin, mutta hänellä oli vielä jotain enemmän. Hän oli totinen Kristuksen seuraaja, ja siksi hänellä oli Jumalan ja hänen sanansa tuntemista. Moraalista rohkeutta toimia oikein, halua elää Kristuksen esikuvan mukaan, rakkautta uskonveljiä kohtaan ja tasapainosta käytöstä. Ilman tätä kaikkea hän ei olisi kyennyt tuottamaan kunniaa Jumalalle vielä elämänsä viimeisinä hetkinä. Jumala tahtoo, että me kaikki saamme tuottaa hedelmää eläessämme ja vielä kuollessammekin. Se ei ole itsestäänselvyys. Siihen tarvitaan hengellistä kasvua ja varustuksia, joita meillä itsellämme ei ole. Nuo varustukset Jumala on luvannut niille, jotka totisella sydämellä seuraavat Kristusta.